Mä arvasin sen. Sä oot pettänyt mua ton häntä Heitin kanssa. Ismo, ota isistä. Sinä turpa kiinni nyt! Tästä irteen tapaa sun! Ossi, päästä Ismo! Etä sitä mitään pahaa etään! En mä voi jättää sua tongassa kahdestaan. Kyllä mä selviin. Mene nyt. Selvitään Ismolle koko jutun. Sinä ja Ossi otti käsittelyä väärin. Mä en todellakaan ole mustasukkainen Ossista. Onko mä käsittänyt senkin väärin, että sinä ja Ossi olitte sängyssä samaan aikaan, kun me oltiin yhdessä? Mä olin tosi huonossa kunnossa silloin. Sä jätit mut yksin. Ja niinpä sä käytit tilaisuutta hyväksesi. Päästäänkö siihen vienemään Ossin komeita lihaksi? Se taitaa olla oikein petovällyjen välissä. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Lopeta! Mä olin Rikki, Rikun ja Annikan takia. Ossi todellakin lohdutti mua. Sillä välin, kun sä olit jossain pelaamassa mun rahoja, niin... Mutta tuo aita, se me maalata. Muista, se on valtti, color, extra ja poika. Avaa puunsuojapurkit. Puuhamaa, se on paras paikka. Sellainen on Puuhamaa. 2 BuzzFin E200 VHS-videokasettia, vain 89 markkaa. Osallistu EM-kisamatkojen arvontaan, tavataan Splitissä. Vesieläinpuisto on vertaansa vailla. Vesieläinpuisto on Saarijärven mailla. Pieni jankapoikainenkin on niin iloinen. Kasamajavien, haukien ja saukkojen. Saarijärven vesieläinpuisto, ui ui. Aivan, se on Ukar Alkali. Testit osoittavat, että Ukar kestää pisimpään. Hyvän tuoksuinen Immak poistaa ihokarvat kauniisti. Immak. Voide tai aerosoli. Katso suoraan keltaisilta sivuilta. Tiedät, kuka myy, mitä ja missä. Keltaiset sivut. Mikä tekee veikkaajasta voittajan? Yhteispeli. Me sponsataan. Ja pojat veikkaa. Niin, tiedolla, taidolla. Ja hyvällä tuurilla. He voittivat lähes 300 000 vakiolla. Pitikö sun ruveta muistuttamaan mua siitä pelaamisesta? Muahan tässä on petetty ja loukattu. Mulla vaan jotenkin päässä nahkossa. Mä en oo saanut lyödä sua. Anna mä katon sitä. Mene pois mun kodista. Koita nyt rauhoittua! No en. Mitä helvettiä? Hei, et mene sinne nyt. Päästä irti! Soinan se. Mitä sä teet? Arvaa! Mä en aio lähteä yhtään mihinkään. Äiti ei olisi heittänyt mua ulos. Ja sä lähdet. Lopeta! Mä menen. Okei.
Sinä, joka täältä häipyy. Avaa! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Sinne vaan. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Vaija hei. Tyttö, nyt hiljaa. Mä oikeesti kuuntele tuosta. Mia nyt lähettää. Te ette lähde mihinkään. Ei vai. Kato. Sanon vihon viimeisen kerran, että tässä talossa... Hiljaa! Ai sä olet siellä vielä? Joo. Voi Esko. Miten sä pärjäät siellä niiden sairaiden kanssa? Joo. No Merja vastassa tietysti. Osaa hoitaa. Joo. Siis satamassa. Miksi sinä et elämässä hoitat? Miksi sinä et käytä ahvia? Onko se hyvä? Se on hyvä. Se pitää hyttyset loitalla. No Maarittes, moi. Tiedätkö, mä en kerta kaikkiaan kestä sitä ismoa. Hei, tavataan täällä puolen tunnin päästä. No missä mun pitäisi olla? Ei sitä Barbaarissa. Kuulehan Maria Mättää, niin kyllä tää nyt aina kotiolot voittaa. Pussi. Joo, mä lähden ihan heti. Hei.